Tervetuloa taas uuden videon pariin pitkästä aikaa. Mä ajattelen nyt tehdä tämmösen vähän erilaisemman tallivideon. Erikoinen siinä mielessä tallivideoksi, että mä oon terassilla takapihalla täällä auringonpaisteessa. Ja olisi tarkoitus kiillottaa ajovaloumpiot, tommoset muovipintaiset 7-tuumaiset LED-umpiot. Ajatus lähti siitä liikkeelle, kun mä poistin ne luukkulamput, niin niissä jäi ylimääräiseksi semmoset hienot halolla olevat LED-umpiot. Ja sitten mä laitoin kaupanne ja mä tein vähän niinku kauppaa yhden henkilön kanssa niistä, mutta sitten mä huomasin, että toinen niistä oli naarmuuntunut syystä tai toisesta. No mä sitten kävin tossa mun yhteistyökumppanilla, Shineltillä ja Antin kanssa siinä sitten mietittiin, että mitä niillä voisi koittaa tehdä, niin no nyt me koitetaan tehdä niillä jotakin, eli mä sain 2 tommosta tuotetta, tai 4 oikeastaan Nanolexin tuollaista kiillotusainetta. Siinä on ultraa ja sitten mediumia. Ja kumpaakin on oma tämmönen laikka sitten. Tämä on pehmoisempi laikka tuo violetti ja sitten tuo pessin värinen laikka on rajumpi, eli karheampi. Ja mullahan on oikeaoppisesti, tää kuuluisi olla hiomakoneesta tarralaikka, mutta niin mulla on siellä nyt jatkomutteri, että mä saisin tuohon istukkaan makita, ja sitten mulla on kuppi kahvia höyryämässä tuossa vieressä. Ja homman mä ajattelin suorittaa tässä terassilla, koska mä aion öljytä tän terassin muuten. Mä oon pannut siihen paperia nyt vähän niinku tolleen suojaksi. Sitä kumminkin roiskuu jotakin. Kun katsoo lähempää täältä, niin tuossa näkyy niinku tuollaista naarmua ihan selkeästikin. Että katsotaan nyt, kokeillaan ensin tuolla karkealla ja katsotaan häipyykö noin ja heiotaanko lisää sitten. Jes, eli aloitetaan tässä tekemään, niin tässä on Nanolexin Ultra Cut Polish, eli tää on leikkaavampaa. Eli tällä aloitetaan ensin. Ja tähän hommaan mä oon laittanut sitten nyt tän Ultran hiomatyynyn tai tän, miksikä tätä kutsutaan. Mä en oo ammattilainen, mutta kokeillaan panna tuota ainetta tuohon tyynyn päällä ja ruveta varovasti hiomaan umpion pintaa, niin nähdään mitä siinä tapahtuu. Okei, eli mä oon nyt ekan kerran tehnyt, niin tolleen varovasti koitin vähän tehdä, niin kyllä ne niinku rupeaa ne naarmut tosta häipymään. Niinku aika helposti. Kyllä siinä näkyy vielä. Sen videokuvankin näkyy selkeästi. Mutta koitetaan vielä vähän enemmän. No niin, aika hyvin. Tuossa on aavistuksen niin tuon isomman silmän päällä. Koitan saada sen. Eikö tosi hyvin niinku. On tosi vaikea saada tuohon kameralla, mutta siinä on aivan aavistuksen vielä jotakin. Tämä vähän vielä koitan hioa. On kyllä hyvä tuote tämä. Ja tällaisella noviisellekin niin on aika helppo käyttää, vaikka mulla nyt on väärä kone tässä. Mutta näillä mennään mitä on annettu. No niin, katsotaan totuus. Joo, siihen jäi vielä tohon aavistuksen. Mä vielä siitä hion, mutta tästä kohtaa on lähtenyt kaikki oikeastaan. Sitten hiotaan tuolla medium polishilla loppuun tätä. No niin, katsotaan. Joo, kuten kuvasta näkyy, niin tässä on se alue, missä ne pohjimman naarmut oli. Mulla loppui äsken kamerasta tallennustila. Ja jo piti vähän tyhjätä videota, mutta tää on nyt vasta tuolla karkealla aineella vedetty.
Ja se, että mistä tässä kumminkin lähdettiin, niin aika pirun hyvä pinta tuli kyllä. Ei tossa niinku juurikaan tunnu, siis oikeastaan tunnu kynteen mitään enää, kun mä koitan raaputtaa. Siinä oli ihan hirveät naarmut. Mä sanoisin, että nyt siirrytään tähän Nanolexin medium cut polishiin. Vai kuinka päin tuo sanoo, onko se medium polish cut, mutta kuitenkin. Ja sitten vaihdetaan toi mediumilaikka tuohon koneeseen. Tää on vähän silempi kuin tuo vaalea laikka. Jes, eli lähdetään kokeilemaan tätä hienompaa hiomainetta. Katsotaan mitä tapahtuu. Muistetaan tosiaan, kun tehdään tätä hiomatyötä, niin tämä laikka ja sitten tämä aine tekee sen työn. Eli tätä ei kannata nyt oikein hirveästi kumminkaan painaa. No joo, ensimmäinen kerta vedetty tuolla hienommalla hiomatahnalla. Ja. Kyllä tää nyt niinku varmaan näyttää hyvältä. Tossa näkyy vielä aavistuksen näkyy tossa kohtaa. Mä en tiedä pitääkö mun vieläkin ottaa toi grovempi laikka sitten käyttöön. Että en tiedä mitä tohon on niinku osunut, kun ne on käyttämättömät. Ja no, toki ne on tallilla ollut jossain ja auto on ollut missä jossain talvisäilössä näin. Mutta niin, aika hyvä sanoisin. Niin että se mistä lähdettiin niin aika todella hyvä. 5 minutes later. Nyt olisi niin mä vähän skippasin, mä en jaksanut kuvata videolla ihan kaikkea. Mutta aika pirun hyvä tuoli. Mä oon vetänyt niinku, mä vedin 2 kertaa sillä, että mä vedin sillä karkealla ja sitten hienommalla perään. Niin tuli niinku aika kaunis. Että mä ainakaan niinku näillä vehkeillä tämän parempaa saa. Että ehkä tää nyt tarvii sitten vielä jonkun UV-suojan tähän päällä, mutta se on sitten sen ostajan murhe, joka nämä ostaa multa. Mutta on nyt huomattavasti paremmat kuin ne naarmuset, mitkä mulle tuli tallilta myyntiin. Vois vetää sen toisenkin umpion vielä. Joo, tässä on tää toinen umpio. Tällä ei ole siis tehty mitään. Kyllä siinäkin nyt näkyy jotain pientä tommoista skraidua niin käytön jälkeen. Mä ajattelin koittaa ihan suoraan hienompaa laikkaa ja hienompaa hiomatahnaa tähän. Pitäisi kyllä niinku ajaa asiansa. Koska tuossa toisessa nyt oli pahat naarmut. Toisessa oli pahat naarmut ja se tuli sut hyvään kuntoon. Mutta mulla on nyt täällä vierekkäin näin. Tuossa on toi hyvä ja ei niin hyvä. Ja mä tässä yhtäkkiä vetäsin vielä ton toisenkin umpion. Niin, kokeilen ensin sitä siellä hienommalla. Mutta musta tuntuu, että siihen vähän jäi jotakin vielä, niin mä vedin se kerran karkealla ja sitten niin muutaman kerran tuolla hienommalla. Eli tää oli se huonompi umpio, mikä oli tosi naarmuna. Ja niistähän tuli oikein erinomaiset. Että ei voi kuin suositella noita Nanolexin tuotteita. Tarvii vaan tuo karkean laikan ja sitten tuo hienomman laikan ja sitten 2 eri ainetta, niin näillä pääsee tosi pitkälle. Jos tuon nyt oikein viimeisen päälle hyvin haluaa tehdä vielä, niin sitten vaan UV-suoja päällä joku kalvo tohon tai lakkaa nuo. Niin sitten ne on niinku periaatteessa ikuiset sen jälkeen. Jees, tää oli nyt tällainen ajovaluumpioiden kiilutusvideo. Että niin kokeillaan nyt tehdä vähän tällaista kontenttia välillä. Ja mä pistän ton videon kuvaukseen linkit, mistä noita löytää noita Nanolexin tuotteita Shineld.fiistä. Ja tosiaan niin jos tykkäsit videosta ja muista jakaa tätä eteenpäin ja niin poispäin. Ja jos on jotain asiaa, niin kommentoi mieluusti tuohon videon alas. Yes.